You think you know the whole story? Think again. I've been governor, a Navy SEAL, a fighter. I've heard things that'll blow your mind. And now I think it's time you get the whole story. Pidetään tuolla sisällä, mutta Paavo pitää. Mulla on tärkeää, että mä pitän sitä. No niin. Vaikka tänä iltana ei pitää nyt olla hauskaa, vaan kännistä inttämistä, niin olen huomannut, että känninen inttäminenkin voi olla hauskaa oikeassa. Oikeassa seurassa voi olla. Piste. Tästä ei neuvotella enää. Joten on ollut todella hauskaa. Kiitän kutsusta ja Satahuuto järjestäjäporukan puolesta. Todellakin suuret kiitokset kaikille. Ja nämä havainnot, mitä olette tänään tehneet tähän mennessä meidän toiminnasta, niin on olleet kyllä erittäin tarkkoja, että kaikki nämä kilvet, pienryhmät, ryhmän sitoutuminen, ryhmän yhtenäisyys, niin ne on kyllä, niistä on Kuolassakin puhuttu, että auta armies maahinkainen keksi, että niitä vielä voisi parantaa, niin meillä koittaa kovat ajat, niin uskomatonta kyllä tarkkanäköisyyttä teidän ryhmän johtajilta. Sotahuudossahan maahinkaisilta oli hirmuiset odotukset, ajateltiin, että tulee 55 kaksimetristä jätkää, jolla on näin isot kilvet, jotka treenaa 2 kertaa viikossa. Ja tehtiin ihan siltä pohjalta, että ei mitään armoa maahinkaiselle, että maahinkaisen pitää hävitä. Että ei mitään armoa maahinkaiselle, että maahinkaisen pitää hävitä.